Tampereella pelata hyvin. Sillä hetkellä, kun sä huomasit, että kiekko menee maaliin, mitä se tunne oli? No, ei sitä pysty oikein sanoa, että helvetin mahtavalta, että sai just tää kiekokin tossa noin, että pieni tsekähäsi kävi, että pomppas siitä mun housujen kautta, mutta kaikki lasketaan. Tällainen kultataru, viimeksi Jari Kurri teki tuon ratkaisevan maalin. Ovatko nuo tiet samanlaiset kuin Jarilla aikana? No tietenkin pitää toivoa, mutta saa nyt nähdä mitä tulevaisuus tuo tuodessa. Kuinka on mahdollista, että ne nousitte? Tämä on kuin tuhkimotarua. Kukaan ei odottanut teiltä mestaruutta? No ehkä soi siinä, että kuitenkin saatiin pelata Suomessa ja oli hyvin katsomaan mukana, mutta meitä ei odotettu niin paljon. Ja sitten kun huomattiin jengi kesken, että meillä menee hyvin ja me voidaan vaikka kuinka pitkään päästä, niin siinä kyllä, että meillä on helvetin hyvä fiilis joukkueen kanssa. Ja tossakin kun ne teki se 1-0, niin me kopissa sitten keskusteltiin ja suunniteltiin, että vittu, että nyt hoitaa tää himaa.